Neulakintaat on perinteisesti aloitettu kärjestä, mutta ne voi aloittaa myös ranteesta. Ja tällä videolla näytän, kuinka kintaat aloitetaan ranteesta. Null-bound mittens have traditionally been started at the top, but they can also be started at the cuff or at the wrist. And on this video I will show you how to work from the cuff. Ensiksi tarvitaan lankaa. Lanka ei neulakinnastyössä juokse kerällä, vaan täytyy katkaista lanka. Ja ensimmäisiin kokeiluihin riittää 1–2 metriä. Ja myöhemmin, kun tekniikka on tuttu, voi työskennellä 5 tai 15 metrisilläkin langoilla. First you need to take a piece of yarn. You need to cut it off. And for your first trials, 1 or 2 meters or 1 or 2 yards may be enough. But later on, when you know the technique, you can work with 5 to 15 meters or 5 to 15 yards. It depends on the yarn. If the yarn gets tangled easily, a shorter lengths are easier to work with. Riippuu vähän langasta, että jos lanka takkuuntuu, on helpompi työskennellä lyhyemmillä langanpätkillä. Haahlaamisesta on erillinen video. Ja näytän tässä nyt vielä langan niputtamisen neulan silmään. Tämä on ihan pienoiskoossa. Oikeasti tämä väli voisi olla vaikka 1 metri. Täältä vain käännytään kulmasta. Ja käännytään. Ja tämän toisen pään voi sitten työntää neulan, ja neula on tässä keskellä. Mutta tämä on siis todella pienoiskoossa tehty oikeasti. Tällä voi olla väliä vaikka metri. I have made another video how to chain or how to crochet finger with the piece of yarn. And I'm not showing it here. But another way to handle longer lengths of yarn is to stack the needle or fold the yarn in several zigzags. I will show you here a miniature version. So actually this could be like 1 meter or 1 yard. You just turn the yarn at the other end, pull it through your fingers, turn the yarn, pull it through, and turn. And then you would put this end into the needle. So the needle would be here in the middle. And so actually this would be like 1 meter. There are several ways how to make the first loops, and this is just one of them. Aloitussilmukat voi tehdä hyvin monella eri tavalla, ja tässä on vain yksi tapa. Kiepautetaan langat 2 tai 3 kertaa sormien ympäri. You twist the yarns 2 or 3 times around your fingers. Tartutaan yläreunasta kiinni. Grab the loops at the one end. Siirretään lenkit toiseen käteen. Move the loops to your other hand. Ja sitten mennään ali ja yli ja ali ja yli. Then you would go, the needle would go under and over and under and over. Ali, under, and over, and then the direction of the needle changes. Sitten neulan suunta kääntyy. Mennään ali, you go under, and over, ja tuolta vielä yli. Neulalle muodostuu 8. You can see like a number 8 on the needle. And place your thumb at the middle. Painetaan peukalolla keskeltä. Täältä nostetaan tämä neulaan menevä lanka peukalon yli. You will lift this needle yarn, the one end goes to the needle. You will lift the needle yarn above your thumb. Edelleen puristetaan keskeltä, hold in the middle. Ja vedetään neula läpi. Pull the needle through.
peukalolla on yksi silmukka. Ja koska tällä videolla tehdään suomalaista silmukkaa 2 plus 2, nostetaan peukalolle täältä toinenkin silmukka takaa. You get one loop around your thumb, but because with this stitch, finished stitch, we will need two loops, so I will lift one more loop and have two loops around the thumb. Sitten voidaan jatkaa, then we can go on. Suomalaisessa pistossa 2 plus 2, sen voi helpommin ajatella niin, että peukalolle jää 2 ja neulalle poimitaan takaa 2. The most typical version of finished stitch is where you have two loops stay around your thumb and you pick two loops onto the needle. Takaa 2, 2, onto the needle. Neula kääntyy down the needle ja neulan kärki kulkee peukaloa pitkin, peukalolenkkien ja neulalangan ali. You turn the needle and the tip of the needle goes below these two thumb loops and below the needle yarn. Hold with your fingers, autetaan sormilla. Vedetään neula läpi, pull the needle through. And you have here another loop. On useampia tapoja, mitä tälle vanhimmalle peukalolenkille tehdään. Mutta siitäkin on erillinen video ja käytän nyt tällä videolla sitten vain yhtä tapaa. There are several ways how to handle this oldest of these thumb loops. And there is another video about that one, so I will here just use one way. Nyt meillä on taas peukalolla 2. Poimimme takaa 2. Two on thumb, two on the needle. So, I have made a small start. Pieni alku, mä näytän, että täällä on pitempi pätkä. Valmiiksi tehtyä silmukkaketjua. I have a row I have made earlier. Tästä riittäisi kintaan ympärykseksi. This is about to fit my hand for a mitten. Näytän silmukkaketjun yhdistämisen renkaaksi. I will show you how to connect these ends to a chain. So I will have the last two loops on the thumb. And you always need to take the oldest loop on the thumb, on the top, and the newest loop at the bottom. Suomalaisessa pistossa, kun peukalolla on useampia peukalolenkkejä, tärkeää on se, että vanhin lenkki on aina täällä ylhäällä ja uusin lenkki kiristetään tänne alimmaiseksi. Ensin tarkistetaan, että silmukkaketjuun ei jää kierrettä. Check out there are no twists in the loop. Ja täältä päädystä otetaan. Kannattaa ottaa ensimmäiseen kiinnityskohtaan 2 silmukkaa. It's better to take, in my opinion, it's better to take at the connection point 2 loops first. So now we connect to the previous row, the ends, and then we go on doing the stitch as usual. Eli kun otetaan täältä päädystä 2 silmukkaa, sen jälkeen jatketaan silmukkaa kuten ennenkin. Eli peukalolle jää 2
Neulalle poimitaan kaksi. Two stay around thumb and two on the needle. Tässä voi vähän auttaa tätä päätyä, puristaa peukalon väliin. You may help at this other end a bit and push it under your thumb. Oops. So it won't become too loose. Siitä tulee vähän kireämpi siitä silmukkakohdasta, jos sen saa pidettyä tuolla alla. Sitten jatketaan. Poimitaan täältä yksi uusi silmukka ja yksi vanha, joka on jo kertaalleen poimittu kyytiin. So we continue. I have taken here one new loop at the edge and one loop that has already once been taken. And then I have two on thumb and two on the needle. Ja kiinnityssilmukoiden jälkeen taas kaksi peukalolle, kaksi neulalle. Ja oikeastaan siinä vaiheessa, kun tämän pötkön tekee, unohdin äsken sanoa, kun sitä pötkyä mittaa, että se sopii tänne käteen, kannattaa laskea silmukat. Sillä tavalla saa molemmista kintaista samanlevyiset. Jos on hankala laskea silmukoita tästä reunasta, ne voi laskea myös näistä. Pääasia, että laskee molemmista samalla tavalla ja saman verran. I forgot to mention earlier that when you have made this foundation ring, this first row, and tried it around your finger, the widest part, it's worth to count the stitches so that your both mittens will be of the same size. If it's difficult to count at the end here, at the end, you may count these as well. Just count both foundation rings in a similar manner. And when you have connected the ends, you may want to count the stitches again and write it down somewhere. Kun tämä silmukkaketju on yhdistetty, voi varmuuden vuoksi vielä laskea silmukat uudelleen. Ja merkitä luku jonnekin muistiin, niin on sitten helpompi tehdä toisesta kintaasta samanlainen. Tässä on jonkun verran tehty. Ja langasta riippuen, it depends on the yarn, joskus sen jälkeen, kun tähän on tehty kaksi tai kolme kerrosta, tämä aloitus vetäytyy kasaan. Niin, että kun on tehty pari-kolme kerrosta, kannattaa vielä sovittaa käden ympäri, että se edelleen sopii. It depends on the yarn. Sometimes, when you have made two or three rows, this thing sort of pulls together and becomes smaller in size. So it may be worth to check the size once again when you have made two or three rows.